Tervehdys. Voitais vielä jatkaa tuossa serverihommia ja touhui kansio teke, tai lähinnä jakamista ja tiedostojen käyttö tai kansioiden käyttöoikeuksia ja tosiaan sitä jakamista. Aletaan touhuamaan. No niin. Nyt ollaan vaiheessa, että nyt voitais luoda jakokansioiden serverille ja me luodaan nyt ensin tänne C:lle vaikka kansio, mikä voidaan jakaa sitten. Tehdään jotain sen, mitä me jaetaan sitten käyttäjille. Sitten ihan erikseen jakokansio, että pistetään jaetut, joo, vaikka nimi sitten on tietysti hyvä. Mutta ei jae tätä koko kansio, vaan tehdään tän sisällä sitten semmosia, mistä tehdään sitten jaettuja kansioita. Luodaan ihan vaan normikansiot, sit niitä aletaan jakamaan. Et yleensä profiilit on semmonen, mikä niinku kansio sitten käyttäjille. Oma profiili. Luodaan nyt profiilikansio. Profiilikansio ja sitten vaikka käyttäjillä sitten käyttäjät kansio. Niinku jokaisella sitten sisälle omat henkilökohtaiset kansiot. Ja sitten tai olisiko tuolla joku parempi nimi? No, on tainnut olla, voin vielä vaihtaa. Näistä tulee sitten tämä käyttäjät, niin jokaisella niin oma kansio. Ja siinä sitten laaditaan sillain, että jokaisella käyttäjällä tulee siis oma kansio, mihin ei ole muilla käyttäjillä sitten pääsyä. Paitsi tietysti administrator profiili. No, tuohon voisi nyt vielä sitten vaikka, kun tuosta käyttäjiltä tulee omat, niin laitetaan nyt jakokansio sitten vielä semmoinen yhteiset, mihin kaikilla on pääsy sitten. Kaikilla käyttäjillä on pääsy. Ja siellä sitten tietysti on varmaan semmoisia, mitä kaikki saa lukea ja tarvittaisiin modify-oikeuksia. Nyt ei ole vielä mitään niin kuin jaettu näitä, että nyt nämä on edelleen vaan näkyvissä täällä serverillä. Ne ei näy työpistekoneelle, koska tämä ihan erikseen jakaa. Ja jako tapahtuu sitten kansioasetuksista. Niin, vielä noista jakokansioista, mitkä jaetaan, niin olisi hyvä sitten ihan sijoittaa omalle kiintolevylle. Kiintolevylle erikseen sitten, niin kuin RAID-kiintolevylle sitten tämä RAID-pohjaiseen. Jotta se on niinku vähän erillään sitten, missä niinku serverin tärkeät tiedostot sijaitsee, niin ne tulisi olla ihan omalla niinku asemalla. Ja kaikki muu sitten jako ynnä muut sitten omilla kiintolevyillään. Kun tää luon tänne nyt, kun tää kansi luodaan, niin siellä on heti nämä. Siellä on niinku userit ja siellä on niinku kaikki, mutta se poistetaan ne kaikki ja jätetään vaan systeemi administrator ja sitten aletaan lisäämään tarpeen mukaan. Ja tietysti periytyvyys tuo kaikki, niinku, jos tämän tulee alikansioita, niin ettei sieltä sitten niinku periytyvyys poistetaan ensimmäisen näistä, että siellä on niinku. Nämähän periytys, jos mä loisin tämän kansiot, niin nämä kaikki samat periytys, niin se muihinkin kansioihin, että se on melkein niin kuin ensimmäinen, mitä tehdään, että poistetaan tuo periytyvyys noista kansioista, kun ei tiedä, mitä siinä sitten tulee, mitä kansiot siinä tulee olemaan, ettei tule vahingossa sitten semmoista, että siinä pääsee niin kuin semmoisia käyttäjiä, mille oikeuksia, tai millä ei pitäisi olla oikeuksia, niin evätään sitten siinä luontivaiheessa jo niin tehdään se. Joo, no jos nyt lähdetään sitä jakua tekemään, otetaan tämä jaettu kansio, leikitään nyt tämä omalla kovalevyllä tässä. Sitten vaan hiiren oikealle ja aletaan mennään properties. Siellä avautuu sitten siinä on se jako, mutta ihan ensimmäisen mennään Security-lehdelle, välilehdelle, ja sieltä sitten aletaan katkaisee periytyvyyttä. Periytyvyyt siinä ensimmäisen. Täältä Adventure pääsemme tähän tämmöiseen ikkunaan, missä sitten poistetaan se periytyvyys.
perityvyyden katkaiseminen. Kun nämä on niin heti tämmöiset, mitkä pitää niin ensimmäisen vähän niin säätää sieltä sitten pois, niin se ei tule täältä. Ja sitten avautui ikkuna, missä sitten näin minulle on opetettu, että tässä on kaksi vaihtoehtoa, niin otettaisiin tämä ylimmäinen jo, mutta tämä poistaa nyt kaiken periytyvyyden, tämä remove all, alimmainen. Tässä on nyt vähän kaksia, mutta otetaan tuo, että poistetaan kaikki. Se on niinku, sit vaan täytyy niinku antaa kaikki ne oikeudet sitten erikseen. Mutta otin mä sen nyt alimmaisen, sen, että remove all, poistetaan kaikki. Ja avautui tämmönen sitten. Sitten meidän täytyy antaa addillä sitten lisätään ja otetaan tämä select principal. Ja täältä me aletaan sitten administrator, tietysti on administrators tuolta noin, että kaikilla administratoreilla on pääsy OK. Ja full control. Ja allow ei nyt tule muuttua. Ja sitten this folder, subfolders and files, tämä vaihtoehto. Eli niin kuin periaatteessa kaiken niin kuin kattavin. Niin voidaan pohtia, mutta tuo nyt, jos ne niin kuin poistetaan kaikki, niin se on tietysti tavallaan selkeät. Ja administratorilla annetaan kaikki. Pitää nyt systeemi, tietysti lisät myös sinne, että systeemi on kanssa. Ja tässä vaiheessa, ei, meillä ei ole mitään. Ne tullaan sitten lisäämään tarvittaessa ne käyttäjät, mitkä pääsee sitten. Tämä koskee nyt kokonaan tätä jaettuja. Tämä on hyvä tehdä näin sen tähden, että sitten kun meillä on esimerkiksi se profiilit kansio, niin niillä tehdään sitten ihan, siellä annetaan sitten kaikille käyttäjille. Mutta tässä täytyy nyt vielä sitten tietenkin toi, täältä select principal, sieltä sitten systeemi pitää antaa kans. Ja full tietysti, full. Ja allow, ja ihan sama kuin äskenkin, ja ok. Näin. Me voitaisiin noihin lisät käyttäjiin nyt sitten properties ja katsotaan security. Siellä on nyt siis nämä systeemi administrator. Siinä voitaisiin nyt sitten lisät userit. Userit sitten. Ja sitten kun me luodaan jokaisella oma henkilökohtainen kansio, niin ne pitää sitten myös aina sitä mukaan sitten. Nämä on tietysti aina samat, tulee olemaan. Näillä on oikeus tehdä kaikki siellä käyttäjillekin. Jokaisella henkilökohtaisesti sit se oma kansio, niin siellä ei näe muuta kuin sen, sit tässä listassa ei näe muuta kuin sen kyseisen käyttäjän nimi plus nämä. Ei saa näkyä usersit tai mitään muuta, että kenelläkään muulle ei sinne sit oikeuksia päästä. Ja sitten annetaan tuohon modifyhin asti. Sitten ei full control, vaan modify. Tähän nyt voisi tietysti sit laittaa users nyt kuitenkin. Kuitenkin sitten ok, sinne tulee users ja modify ja näitä tässä allow siis, ja näin deny, eli ei sallimisia, niin tämä on vähän semmoinen, että tähän ei kannata kajota. Se on ääritapauksia varten, mutta sinne nyt tässä kohti ei puhu siitä asiassa, mutta katsotaan tätä allow puolta tässä ja annetaan tarvittavat oikeudet, apply. Otetaan tuo yhteiset vielä, properties, mennään siihen, ja sieltä sama homma, annetaan sinne sitten tulee semmoista firma yhteistä postia vaikka sitten, ja täällä on sitten modify, tai tämä voisi tietysti olla var readkin, no pistetään nyt modify, että jos sinne voi sitten katsoa tehdä erikseen jonkun semmoisen, tämä on nyt, sanotaan, että tämä on sitten semmoisia niitä yhteisiä juttuja. Mut sit jos on jotain tiedotteita, niin niillä voisi tehdä semmonen, että on pelkästään lukuoikeus sitten vaikka tai jotain tämmöstä. Niin ne voi miettiä sit mitä tarpeen mukaan sit luodaan sitten niitä kansioita ja tiedostoi mitä se firma, tai kyseinen yhteisö tai firma tai mikä nyt, mistä nyt onkin kysymys, niin mitä se sit tarvitsee, niin sen mukaan sitten. Ja
tosiaan niin kuin just sitä, että tämä on niin kuin tätä vivuvääntöä, että katsotaan kenellä on pääsy ja ketä saa tehdä mitäkin. Vähän semmoista joo, että riippuen vähän tietysti mistä, millaisesta serverityypistä on kysymys. Mutta tässä nyt puhutaan lähinnä tämmöisestä firmatyyppisestä. Profiilit on sitten tietysti erillinen, siinä tehdään niin kuin jokaisella käyttäjällä semmoinen profiili, se on vähän erinäköinen sitten. Vai pitäisikö tuosta vielä katsoa sitten tuota omistajuusasiaa, että otetaan tuo käyttäjät siellä, properties ja security ja adventure. Niin tuota, tässä on tämä owner, ja tässä, tässä näkyy se, kuka on tämän luonut tämän tuota, kansion. Niin tuota, siinä näkyy nyt tämä siis luoja. Niin täältä voi administrator-oikeuksin oleva henkilö, käyttäjä vaihtaa tää change, niin täältä voidaan niinku muuttaa sitten, vaihtaa sen omistajuus sit, kuka sen niinku, kenellä on sitten niin sanottu omistajaoikeus siinä. Administrator on tietysti täydet oikeudet näihin hallintaan, näihin kansioihin sitten. Ja täältähän vähän näkee sitten, että täällä on, kenellä on full kontrollit, kenellä on sit vähän vähemmän. SS, tossa. Niitä voi muuttaa. Joo, ei sit sen enempää, ne on semmosia säätöjä. Mennään nyt täältä ja tänään yksitellä tästä. Sitten vaan tota Charging välilehdellä ja Advanced Charging. Sitten tuolta Share This Folder painetaan ja sitten painetaan Permissions. Tänne annetaan sitten, täällä on nyt everyone, tää on nyt sitten semmonen, että tota, vähän semmonen kaksipiippunen juttu. Tän periaatteessa kannattaisi poistaa tuo everyone ja addillä lisät sinne sitten tota, oikeastaan sitten niin käyttää, mutta tääkin on nyt sitten, koska tän ei me ei tiedetä vielä, minkä nimisiä käyttäjiä tulee, niin tota, se voi nyt tässä tapauksessa olla, mutta se on vähän semmoinen, että jos ei tarvi, että sä pystyt määrittämään suoraan tietyille henkilöille, niin sitten tuo, näin minä olen sen ymmärtänyt, niin sitten kannattaisi tuo everyone poistaa kokonaan, koska se on silloin, että se tarkoittaa kaikkiin, myös semmoisia, jotka ei ole niinku. Se on niinku kaikille pääsy periaatteessa sitten, niinku nimikin sen kertoo, niin se on vähän semmoinen, se saattaa olla myös turvallisuusriski, eikä mitään saata, kun se on, tota. Mutta kun me ei tässä vaiheessa tiedetä tarkalleen niitä käyttäjiä, niin pistetään, antaa se olla ja sitten change-oikeus, mutta ei full controlli, vaan change. Apply ja OK tuosta noin, niin se on nyt sitten. Niin se on nyt sitten tota muotoa keno-keno, ja sitten palvelimen nimi, keno- ja käyttäjät kansio, niin se on sen polku nyt tossa sitten. Siinä muodostui tuommoinen polku sitten. Voidaan close-at se, ja se voidaan tänne nyt sitten laittaa keno-keno, cd-käyttäjät tosta noin. Sitten se näkyy ja tuommoisen. Se on tärkeä noin just millainen se on nyt siellä sitten. Jaettuna. Ja me päästään tollakin polulla sitten suoraan siinä kansioon tuolta työpistekoneelta sitten siinä vaiheessa, kun ne on yhdistetty, työpöytäkone on yhdistetty tuohon noin serveriin, niin päästään myös tuolla polulla, jos me tiedetään se polun nimi, niin suoraan siinä kansioon sitten. Mennään vielä, missä se kansio on, se oli tää siellä, jaetut ja käyttäjät. Harshing, joo, tossa on se polku. Niin, ja tämä on nyt sit tota, nyt olis, on sitten pitää, nyt se pitää sit tota luoda sitten tonne Active Directory sitten. Tää vois nyt, joo, se on hyvä, kun oltais näin, niin tää voi, ei tarvi kirjoittaa, niin tää voi kopioida nytte. Kopypastella sitten. Joo, se
se mitä tässä nyt sitten seuraavaksi, meillä on nyt pilatusta annettua vielä. Tuo nyt näkyy joku tuo, yksi on jo yhdistetty tuonne, niin se näkyy. Tää nyt näkyy nämä kaikki, mutta tää, että nämä näkyy, niin sitten se tarvii tehdä drive-mappäyksen, mutta se on toinen tarina drive-mappäyksestä varmaan lisää sitten. Mutta tota, mä nyt vaihdoin tää kotikansioksi kumminkin se, mikähän se olikaan, käyttäjät vai? Mikä mulla mahtuu? Mä vaihdoin tää vähän kuvaavammaksi tää nime, että tota, tää nyt on, katsotaan nyt, se on siis, että se on jaettu, se, että mennään tulseihin. Sitten otetaan tämä eniten, ehkä yksi eniten käytetty Active Directory Users Computers. Aina kun puhutaan käyttäjistä säädöistä, niin ne tehdään täällä sitten tuolla toolsissa. Ja sehän tulee siinä, kun sä teet AD-roolin, niin se tulee silloin luo tämän, tietysti tämän työkalun. Ja sitten mennään tänne puljun alle, luodaan tänne. Täällähän nyt on sitten nämä jo shared folder tehty kotiprofiilit, yhteiset ja yhteiset kakkonen. Mä voisin tehdä nyt tähän, mä näytän tää nyt periaatteen, eli tehdään tota new ja shared folder. Mä voisin tehdä nyt sen, mitä meillä ei enää oo, niin mä teen sen kanssa jo, se nimi oli tota. Ai niin joo, tietysti se täytyy tehdä sen tänne ensin, of course, se tehdään tietenkin tänne ensin. Tehdään nyt tämmönen näyttö, kun mä oon nyt mennyt jo vaihtamaan, olisi tuo nyt voinut. Mutta tehdään nyt tota se käyttäjät tänne. Mä oon jo kertaalle jo poistanut täältä. Mutta kun nämä videot on mulla vähän epäonnistu, tai tullut niin kauheat häiriökuvaa tuohon, että mä niitä sitten vähän tehnyt uudelleen. Mutta käyttäjät ja jaetaan se properties, annetaan täältä ensimmäisenä annetaan security-tason ja tota advances. Täältä, no pystyy editistäkin suoraan, mutta tää on se laajempi, mistä niinku sit tehdään tota sit adillä. No periaatteessa tää on, me tässä nyt riittää, että otetaan tähän adillä sit tota usersit. Tuo riittää, että ensin toi muutama alkukirjain ja checknameist näkee sit tota, sieltä tulikin userit ja otetaan se. Ja nyt siellä on user ja annetaan niin modify-oikeus ja apply. Ja ok. Käyttäjät, sitten tota, otetaan properties, kun me ollaan securities annettu tota, users. Sitten se pitää jakaa tietysti sharing, tai sharing, mitä mä nyt höpötän huonoa englantia. Sitten tota, chartist folder, täppä siihen. Ja sitten tota, permissioni painetaan ja annetaan change-oikeus. Ja täällä on tämä everyone, mikä on se tietoturvariski, että sitten se huomio kannattaa huomioida, että tota, jos tiedetään tarkalleen, kenellä näitä annetaan, niin ne kannattaa silloin tehdä pois, ottaa tämä everyone removal pois, mutta me nyt tehdään tässä. Et se kannattaa miettiä siinä kohtaa, koska se on tietoturvariski. Näin. Sitten on tota polkua tossa, kopioidaan se kopyllä ja mennään nyt tekemään se shared folder sitten taas tänne, saman niminen. Otetaan sen tässä tapauksessa tämän puljun alle suoraan ja otetaan new ja shared folder ja tähän name, se oli se, annetaan sama nimi mitä se oli, minkä kansio me luotiin, se oli se tota, ja sit annetaan polku, tarkalleen se polku mikä se on, copy paste, pastataan se toho ja se on ok ja sinnehän se ilmestyy, käyttäjät, näin. Sitten tota, usersit, mennään täältä varastosta, kun se on täällä pohjimmaisella pohjimmaisena, niin tota, tässä sitten voidaan tehdä yksitelle, mutta jos näitä on monta, niin silloin otetaan, valitaan kaikki mielellään. Katsotaan nyt properties vielä tässä. Se tehdään tästä profile. Täällä annetaan tota kotikansio, home folder, ja sinne polku, ja annetaan määrätä kirjaintunnus, K niin kuin koti, eks niin, ja sitten tota, muuttujalla sitten tota, Mä teen yhden käyttäjän ja tota, mut mä en näytä, nää pystyy sit maalaamaan tai tästä näin shift-pohjas, niin tekemään kaikille näille kolmelle, tai jos näitä olisi vaikka 10 tai 100, niin profiilista ja tota, kun ne on maalattuna, niin sit tota, täppä tohon pättiin ja sit annetaan se
polku, missä on profiilikansio. Ja samalla tänne sitten home folderiin sama, että ne pystyy tekemään siinä samassa. Mutta mä teen nyt uuden käyttäjä tänne varastoon ja mä poistan se sitten vaikka, pistetään new ja users. Pena, puttipena, pena P. Olisi tuo hänen tämä käyttäjä, niin tästä mä oon joo näin. Ja sitten täältä annettaisiin taas passwordiin. Kyllä tämä on niin hyvä tietysti täppä tähän, että jokainen käyttäjä sitten joutuu vaihtamaan ensikirjautumisen jälkeen salasanan, koska sekin on omalla laillaan tietoturvariski sitten. Mutta se on hyvä perussääntö, että käyttäjä vaihtaa se sitten eka kirjautumisen jälkeen, kun sillä annetaan joku tietty salasana, millä se pääsee, niin ettei se jää, koska yleensä annetaan joku semmoinen, kun tänne annetaan pääsyä käyttäjille, niin niille pyydetään sitten, että vaihtakaa se salasana sitten. Että tohon tietysti täppä, mutta tää on nyt, mä poistan tää kuitenkin ja näin poispäin, niin mä annan nyt noin olla ja näin. Joo, okei. Ja penapultille lyötäisiin kotikansio. Properties, profiles ja sitten tänne home folder, vaikka tästä nytte annetaan tupla V vaikka. Ja se olisi sitten se, kun se oli käyttäjät, niin näin olisi tuo hänen kotikansionsa. Sitten tämä on tärkeä muuttuja. Prosentti. Mä pistän caps lockin, niin näkyy. Ei tässä ole väliä isot ja pienet, ei ole väliä. Name ja prosentti. Muuttujan prosentti, username prosentti, mikä on tärkeää. Se antaa tämän kotikansio. Ja sitten myös pitää tämä profiilikansio, sama juttu, se pitää tänne luoda. Et sitten kun tämä käyttäjä ensimmäistä kertaa kirjautuu, niin hänelle tulee sinne sitten profiilikansio, niin kuin tieto. Ja sieltä niin kuin profiilit, tämän käyttäjän profiilit ladataan sieltä sitten joka kerta aina. Ja tämä olisi tyyliin sitten, mä voin nyt passata tämä tähän. Mutta tietenkään ei se ole käyttäjät, vaan se menee profiilikansioon. Profiili on profiilikansio, kotikansio tai käyttäjä, kotikansio. Että ne on huomioitavia asioita. Mutta tässä on, se olisi se profiilit, mikä siellä me ollaan luvattu aikaisemmiksi. Niin, ja genoviivalla erotellaan. Ja sama muuttuja, prosentti, username ja prosentti. Oho, no niin, justiinsa shifti. Tossa. Tai miksei, mitä me tätä poistamaan? Annetaan venapultti on siellä varastossa. Ja tää voidaan nyt tästä kopioida sitten. Niin tossa ei tarvi copy ja pastat se tänne. Tässä nyt vaan vaihdetaan sit tuo profiileiksi. Profiilit, näin. Nyt me ollaan luotu sitten lisää venapultti, koska Harri harjoittelijalle päätyy ilmaistyövoimakokeilu tossa. Hän jatkaa taas takas sit koulun penkille vai ilmeisesti ja apply. Penapultti sit tullut tänne, rekrytoitu tänne. No otetaan seuraavaksi varmaan, tästä tulee nyt ylipitkä, mä mieluummin vaikka pätkin näitä. Niin mitäs seuraavassa mahtaa olla? Se on varmaan työpistekoneen yhdistäminen toimialueelle tai työpistekoneiden yhdistämistä tämän toimialueelle, puliu.lokaalialaisuuteen tänne samalle alueelle ja silloin on hyvä just olla, kun jos koneita on enemmän, niin ottaa DHCP käyttöön sitten. Siitä on omat hyödyt DHCP käytöstä riippuen vähän tarkoituksista, mutta kuitenkin. Mut semmonen, jatketaan. Seuraavaksi tosiaan yhdistellään työpistekonetta serveriin ja varmaan jotain GPO-takin siinä. Ja sitten tietysti drive-mappäys varmaan siihen samaan. Katsotaan, mitä siihen pystyy ympäämään. Joo, mutta tällainen. Tämmönen.